Kun koko talo tärisee ja ikkunat helisevät, tuntuu kuin päällämme olisi rukouspeitto. Näin toteaa esirukouksien merkityksen nuori suomalainen Katariina, joka elää ja tekee työtä Kiovan lähellä sodan jaloissa. Hän nukkuu yönsä rauhassa ja keskittää voimansa muiden auttamiseen. Ennen kaikkea muuta hän nyt sodan aikana kokee, että ylistyksellä ja rukouksella on entistäkin merkittävämpi rooli. Niiden kautta saa jättää jokaisen alkavan päivän ja yön sen Jumalan käsiin, joka lopulta on kaiken alkaja ja loppuun saattaja. Jokainen meistä varmaan miettii, miten itse käyttäytyisi, kun sota riehuu ympärillä, kun kuoleman vaara on läsnä koko ajan. Ovatko minun rukoukseni aitoja? Onko luottamukseni Jumalan lupauksiin ja yli ymmärryksen käyvään rauhaan suurempi kuin ikkunoiden helinä? Kuinka todellinen ja läsnä oleva on silloin Jumala? Kuinka todellinen hän on nyt? Ja kuinka paljon hän saa hallita elämääni? Katariina näkee elämänsä Jumalan mittatilaustyönä tekemänä johdatuksena. Lainaan vielä pätkän hänen haastatteluaan. Minulla ei ole ikinä aikaisemmin elämässäni ollut tämänkaltaisia viikkoja. Eloin olen kokenut, että jokainen askeleeni on ennalta valmistettu. Tuntuu, että taivas on avoinna. Näen jatkuvasti ympärilläni parantumisia ja konkreettisia rukousvastauksia. Saan vain astua virtaan ja katsoa ihmetellen, mitä Jumala tekee. Eikö tämä jos mikä olekin rohkaisevaa? Juuri sitä samaa kaipaan saada myös itse kokea. Luultavasti sinäkin. Ennalta valmistettuja askelia avointa taivasta. Uskon, että juuri se on meille myös tarjolla. Ollut koko ajan. Olemmeko vain olleet liian kiireisiä tarttumaan siihen? Onko niin, että vasta kun elämään tulee tosi kriisi, uskosta ja rukouksesta tulee elintärkeitä? Silloin myös saamme astua Jumalan virtaa. Varmaa on, että Jumalalla on räätälöity suunnitelma meidän jokaisen elämälle. Hän on luonut meidät tiettyä tarkoitusta varten. Mikä se suunnitelma kohdallamme onkin, voimme luottaa siihen, että mikään muu ei ole sen vertaista. Se on myös turvallisin paikka viipyä. Sodan uhkaa pelkääville suomalaisille Katariinalla on selkeä ohje. Tämä maailma ei ikinä anna meille turvaa. Pysy siellä, mihin Jumala on sinut asettanut, ja luota siihen, että Jumalassa on turva. Se voi näyttää erilaiselta kuin mitä itse ajattelemme turvallisuudesta, mutta lopulta vain Jumala tietää, missä meidän pitää kulloinkin olla. Ilmestyskirjasta luemme tämän maailman loppukahinoista. He sotivat Karitsaa vastaan, mutta Karitsa on voittava heidät, sillä hän on Herrain Herra ja kuningasten kuningas. Ja kutsutut ja valitut ja uskolliset voittavat hänen kanssansa. Me olemme Jumalan kutsumia, hänen valittujaan ja kuninkaan lapsia. Kuninkaitten kuningas on meidän puolellamme. Julius Kruun runoili kuninkaasta 1860-luvulla. Oi kuningasten kuningas, sä maan ja taivaan valtias. Myös tähän maahan silmäs luo ja armos runsaat lahjat suo. Me saamme yhtyä hänen rukoukseensa ja erityisesti sen viimeiseen säkeistöön. Tee kansastamme kansasi ja sinun palvelijasi. Sen töitäsi suot toimittaa ja kunniaasi julistaa. Pidetään kirkkaana mielessä kaikkien pelkojen ja suurtenkin uhkakuvien alla Paavalin sanat korinttilaisille. Sillä tämä hetkisen kestävä ja kevyt ahdistuksemme tuottaa meille iankaikkisen ja määrättömän kirkkauden,
ylenpalttisesti. Meille, jotka emme katso näkyväisiä, vaan näkymättömiä, sillä näkyväiset ovat ajallisia, mutta näkymättömät iankaikkisia.